Moi! Tää päivä lähtenyt hyvin käyntiin. Siis mä äsken katsoin telkkarissa, kun mulla on YouTube, niin mä katsoin sieltä Whitney Tasonin tästä Brand suunnitteluvideo. Se oli tosi hyvä. Trrr. Ja mä katsoin sitä äsken tänään 2 kertaa, kun se on niin hyvä. Se kestää 5 minuuttia ja sitten 35 sekuntia. Mutta se on tosi hyvä.